Noniin, ollaan kotikentällä. Keimla Golf Kirkka B. Lähdetään tästä 10 väylältä, pelataan 5-6 tiiltä. Mä aloitan tänään, Valtteri aina aloittaa. Pitkä 500 metrin pariton. Valtteri kävi rangella, tää on mun range. Hei, Onneksi pari palloa löi. Sä kävit lähipelialueella. Okei, fair play. Tuolla on just joku jätkä sinne, minne mä lyön, mutta sitten me huudetaan for. Ei Ihan tarvitse ok. huutaa, kun laittaa keskelle väylän. No niin, Juhani laittaa aikamoisen pommin tuonne. Katsotaan, koitetaan me päästä peliin. Aikamoinen hellä. Joo, on täällä aika lämmin. Syyskuu ja 26 astetta. Forat! Lähti ihan alalla vasta. Ei mennyt ihan sinne asti. Niin paljon tuli kuraa niskaa viime videot, kun oli kärry, niin tänään pitää kantaa. Ihan hyvä maku tässä raffin puolella, aika lyhyttä raffia ja linja, mutta ei tästä greenille pääse, mutta yritetään päästä eteenpäin. Ok, meni kuitenkin ton mäen yli. Oli vähän huolellinen. Kesken latu, mutta jäi sellainen 240 metriä, 230 metriä. Mä löin hybridi, Q3 ei nyt tunnu oikealta, se olisi varmaan oikeampi maila, mutta vähän oikein kautta pientä roota, niin pitäisi olla hyvä. Oi. Voitte käydä katsoa edellisen videon, siellä on toinen samanlainen. Miten sulla on nyt alkanut tulee noita? 50 metriä eteenpäin. No, No, ei. siitä jatketaan. Tästä jäi vaikka kuinka pitkä matka, varmaan 180, mulla on rauta vitona. Hirveä rinne, olipa huono veto, mutta nyt ei voi keskittyä kuin seuraavaan. Vähän tuolta oikein kautta, hyvä kontakti. Aika hyvän näköinen. Jos ei ole liian pitkä, se on ihan täydellinen. Oli aika nätti veto. Miten tommonen tehdään? Mikä? Tommonen lyönti. Mä aina kaadun tossa. Silmät kiinni, kun en mä osaa lyödä, kun sä näet mun kakkoslyönnin. Nyt pitäisi olla ihan hyvä paaripaikka siellä. Kuule siellä. 106 metriä. Pitkäksi me ei haluta. Mä en osaa tästä tuulesta sanoa. Täällä ei varmaan hirveästi tuule, niin mä lyön 52 asteisella vetsillä. Koitetaan saada sinne Juhanille ihan lipun viereen. Koitetaan saada sinne kanssa. Ei vähän paha chippi jää. Ei päästy greenille siitä 100 metristä, mutta semmoista se on. Koitetaan saada chippi lähelle. Tai kuppiin. Ai. Tämä vähän ikävä spinni. Oli ihan ok lähestyminen tuolta 180 metristä ja näin jäi tällainen birdie-putti. Vähän oikea vasen. Pitäisi olla ihan helppo, kupin verran oikea. Mä katsoin, että se oli sisässä. Kolmen putin bogi. Miten sä voit tehdä noin? Tasoituskierros. No niin, tässä olisi tämmönen pieni oikea vasen kanssa. Otetaan laittaa. Ja lipautu. No niin, se on saatu. Ei saa täällä putteja. Niin ei saa tänään puttaa. Eka väylä tasabogi. Hyvä. 2 bogia. Siinä oli kaikenlaista, mutta ei hätää, all square. Molemmilla oli kaikenlaista. Nyt on lyhyt par nelonen, joku 330 metriä. Vähän vasen oikea. Laitetaan driveri sinne mahdollisimman lähelle. Vasen on missi. Sä oot pulas tänään, Valtteri. Jäätäviä pommeja. Se oli kyllä hirveä tykki. Mä oon ennenkin sen sanonut. Pogilla kun aloittaa, niin tulee aina hyvä kierros. Mä oon pelannut mun elämän parhaan kierroksen pogi alulta. Koitetaan lyödä hyvää kanssa. Juhani laittoi aika pommin. Power draw. Hyvä linja jäi. Varmasti jäi hyvä linja. No niin, tässä on se Valtterin hyvä linja. Juhani väitti, että tää on puun takana, mutta eihän tää edes oo. Lippukin näkyy tuolla. Tuolla. No niin. Tässähän on suora linja lipulla. Silloin kun lippu näkyy, mennään lippua kohti. 75 metriä. Rauta nelonen ja tosta läpi. Tulee muuten hyvä. Menee vaan yli. Se on siellä raffissa takana. Ja tässä Juhani hirveä pommi ja oli kuulemma driverin rikki, kun ei päässyt minusta kuin 10 metriä eteen. Ei maha mitään, Valtteri on alkanut käymään salilla. Mulla on 50 En mä oo mitannut mun matka. No niin, en mäkään.
silmät mittaa 70 metriä, 50 asteeseen vedetään tonne takalippu, niin voi ottaa vähän ennen lippua alas. Se oli lähes soketti. Mutta hän on greenillä. Vähän vaikeeta, mutta birdie putti. Mä mun pallo tänne taakse, mutta ei se haittaa. Se oli sen verran sekundapaikka siinä, että koitetaan päästä tästä lähelle lippua. Greenille alas. Oli aika nätin näköinen. Tuli foreille alas, vähän liian netti. Pretty good though. Jäi vähän tekemistä. Tässä jäi sellainen, olisiko tää 8 metriä, 9 metriä, 10 metriä. Jotain sinne päin. Kun saatais lähelle 2 puttia. Should be good. Ei. Onks Kimi? 3 putin bogi 2 kertaa. Oottaa välissä. Ei kun anna mä vedän. Okay. Pyöri nopeammin. Tää näyttää ihan helpolta. Never a doubt. Se on siellä. Tän pitäisi olla varmaan aika suora. Ohi. Noniin, tilanne one up. Juhani Ahokas. Valtteri teki harmittavan bogin. Hyvä chippi, mutta se jäi vähän. Se osui siellä forella. Nyt on 120 metriä ylämäkeä, par 3. Iso kriini. Mä löin rauta 9. Se on ihan etulippu. Ei tarvii löydä ihan kokonaista. Ai, mulla on vähän... Yritätkö sä tarjoilla mulle koko ajan tai chance? Tuolla ollaan jossain tiellä. Vähän on nyt vaikeeta näillä raudoilla, mutta eteenpäin. No niin, nyt ollaan 1 reikä häviöllä, niin mä yritän lyödä greenille, että päästäisiin eteen. Rauta 9 kanssa kourassa, en tiedä riittääkö, mutta ei mulla ole muitakaan mailoja mukana. Pikku kopsu, lennä. No, se on just siinä greenin kantissa. Hyvä. Mutta miten nämä sun raudat nyt? Ei näin raudalla väliin. Siis meidän pallo meni kyllä. Tässä. Tää oli ihan lipun mitta. Onnistaa droppia. 60 asteinen wedge tästä bunkkeri yli. Lippu näkyy tuolla. Mä menen tonne ylös. Meppä sinne ylös. Noniin. Vähän nyt on raudoissa hätiköityy touhuun, mutta aina nämä voi pelastaa hyvällä lähipelillä. Siellä se on ihan vieressä. Not bad. Oli hyvä. On tässä foreilla. Laitetaan tuosta oman jäljen yli ja pitäisi olla aika suora. Se ei ollut ihan hirveä. Testaa seuraava. Pieni vasen oikein. Meinas mennä ohi. Mä sanoin, että hyvän lähipelillä voi pelastaa vaikka mitä. Tähän ei jäänyt enää kuin 1,5 metriä. Vähän oikea vasen alamäki putti. Ei kun vasen oikea. Vai onko se ihan suora? Ehkä se on ihan suora. Valtterin paari alla, niin pakko laittaa sisään. Oli se vasen oikein, mutta ei oikein. Aika suora. Bogey, all square. Watching the launch back. Pikku paussi otettiin nyt tähän. Tein kotona. Oli aika ahkeraa kotona, nimittäin tein ruisleipää. Kurkkuu ja juustoa välissä. Aika hyvä. No niin, tauko on nyt ohi, niin mun lemppariväylä, eli Kirkan väylä 13 ja metsän ylitys. Ja koitetaan toistaa se sama, mitä viimeksi tehtiin, tai ei, mutta koitetaan mennä kriin. Se ei noussut tarpeeksi, se lähti alhaalla vasta. Aika ärsyttävä lyönti. Joo, nyt tää alku on tässä vähän leikitelty. Nyt Sirius. Mäkin lyön driveria tosta yli. Vähän pitää olla fade. Jos jotain, mutta suora pallo on myös hyvä. Se on aika hyvä. Tosi hyvä. Mä luulen, että mä kävelin tracerin edestä. Keep it rolling. Mullahan kilahti johonkin puuhun tuolla. Nyt kävellään täällä metsässä. Etsitään Valtterin palloa. Toivottavasti joku vielä katsoo. Tää on matchplay. Tässä voi tapahtua mitä vaan. Tossa on joku pallo, mutta ei toi ole mun. Piuha pyörii, tää pallo löytetään. Ei tästä mihinkään greenille pääse, mutta mä yritän ton kuusen vasemmalta puolelta päästä ladulle takaisin. 5-6 asteinen vetsi kädessä. Tästä tuli nyt seikkailu. Cut. Mentiin vähän tästä greenistä yli. Kakkoslyönti lähtee. Valtterilla taitaa olla jo aika monta tästä tullut tällä väylällä. Että nyt ei tarvitsisi kun päästä greenille, niin mä luulen, että sitten on hoidettu tää väylä. No niin, mulla on 50-asteinen tässä. Vuotuiseen birdie-laskurin olisi kyllä tosi kiva päästä up and down. Greenillä alas ja rullaa lipun viereen. Just tollan.
Let's go. Oli aika nätti. One up sulle. One up, mutta pitää saada filmille birdie. Joo. Laittaa joku birdie. Pitää ottaa. Aika paha tällainen slideri. Hieno Numero päivä. 95 tänä vuonna. Se oli vähän räpeilys mun osalta, mutta Joo, Valtterilla oli vähän hankalaa. Muutenkin tänään tuntuu, että olisi keskellä heinäkuuta. Nyt on syyskuun joku 4. päivä tai mikä onkaan. Ihan 30 astetta lämmintä. Nyt on par 4, 325 metriä. Mulla on driveri silti kädessä, kun on matchplay, niin aina pitää hyökkää. Jordan Speed sanoi joskus, että matchplays pitää pelaa silleen, että olisi aina 2 down. Niin se on mun strategia tässä. Vähän tuolta mäntyjen kautta pientä fadea. Pitäisi olla aika just sellainen, mäntyjen kautta pieni fade. koitetaan lyödä kans tonne latuun. Tuo oli hieno. Niin vähän niinku alta, mutta kyllä se meni eteenpäin. Suoraan. Nice shot. Tässä kävi sellainen juttu nyt, että mä en olisi väylällä ja silti Valtteri löi pisimmän drive. No, Once in a lifetime moment. joku 2 metriä pitemmällä. Kerranko sitä elämässä? No, ei, nyt se alkaa olla standard. Mä luulin, että se meni alta, mutta se oli varmaan ylälavasta lähtee kovaa. Kannattaa ylälavasta lyödä. Just näin. Nyt on sellainen 60 metriä etulippu ylätaso, niin tähän pitää lyödä 60, sellainen 70%. Laitetaan se lähelle. Oli aika näin. Aika hyvä. Sai vielä hyvä osuma. Vähän lipusta oikealle. Varmaan joku 2-3 metriä. Ei, kyllä siinä varmaan 4 metriä. Mutta birdie putti kuitenkin. Miltä tuntuu? Siis Longest drive. elämäni pisin drive tälle väylälle. Varmaan ottanut hyvän pompun, hyvän tuulen ja Juhani oli tehnyt hyvän tuuliraon siihen vielä kaikille. En tiedä mikä tässä on, joku suonenveto. Löytyi varmaan semmonen pomppauskohta tuosta driverilla vasta mihin se osuu. Mennään tästä. Otetaan vastaan. 44 metriä. 60-asteinen vetsi. Mä luulen tähän tuuliolosuhteeseen niin vähän yläpuolella toi, mutta semmonen puolikas 60. Koitetaan päästä lähelle. Menee pitkäksi. Alas. No se takaforeilla. Miten se lähti niin kova? Joo, se oli suunnan. Meinas on sun lippu. Alamäkeen oikein vasen. Katsotaan Tämähän pitäisi laittaa kuppiin, kun Juhanilla on tossa toi 3,5 metrin. Vähän bonus birdie on, jos uppoo, koska eihän näin kaukaa ole yleensä uppoo. Sanotaanko, että tässä on hyvä, jos tän saa edes jäämään tuohon lähelle. Tässä ollaan aika tarkka tuon vauhdin kanssa. Joo. Se on tyytyväinen. Mä oon tyytyväinen tuohon. Se ei mennyt pitkäksi. Sä saat. Mikä katsot siellä? Mä katson tästä näitä katsojille, että kun se laittaa ton titumerkin tuohon ylös. Kaikilla oma strategiansa. Oikea vasen. Titumerkki meni kyllä nyt ihan vinoon, että pitää mennä siitä oikealle. Ei jaksa vaihtaa enää. Back to back birdies, jos sais sisään. Se näytti koko matka hyvältä. Näytti kyllä. Se oli hyvä. Se on saat. Kiitos. One up edelleen. One up. Tiukkaa peliä. Väylä Nyt 15. alkaa näyttää vähän peliltä. Paarilla tasa. 2 paaria. Let's go. Mitä sä sanot? Kauden mittaan tässä tuntuu, että koko ajan lyö vaan isompaa ja isompaa mailaa. Ei ole tullut käyty salilla. Nyt on käynyt 2 kertaa syyskuussa. Ensi kesänä on sitten sellainen ihan crossfit Mä oon tehnyt vain kotitreeniä. kotitreeni. Mutta sä oot natural athlete. Yeah. Noniin, rauta 6, joku 160 metriä. Hänkin oli soketti melkein. Pitääkö mun seistä vähän niinkö kauempaan pallosta tai jotain? Joka ikinen rautautuu se ihan oikein. Vaikea sanoa kyllä. En tiedä mitä mä teen. No, siellä on up and down bar. Mitä sä selostitko siihen? Mä sanoin 160. 160 sanoi. Näin Juhani sanoi 160. Mehän ei mitattu tätä, mutta pitää luottaa sen sanaan. Mulla on rauta 4. Sillä lähtee semmonen chippi 4. Noniin. Mä luulen 7 ei yllä tonne, niin pakko lyödä tää 4. Tää voisi olla 5, ei voisi olla täydellinen. Vähän semmonen matala suora 4 tonne, niin eikö se ole hyvä? Mites tommonen duffi yltääkö? Näyttää aika menevältä duffi. Joo, pomppujen kautta kato. Ihan vierä. Lipu mitä. Jäi vielä tuo. Tuli ennen greeniä aika paljon ennen alas, mutta se on kato matalana se menee. Joo, sen verran tuosta lyönnistä vielä, että niinku, ne sanoo aina, että chunk and run, niin sitä voi käyttää myös 160 metrisissä par 3. Mites äijän lemppari pikaruokaketju? Pikaruokaketjut, top 3. Top 3. Nyt laitet paha
Suomalaisia vai ulkomaalaisia? Kaikki. Kaikki. Tietää Sullahan ykkönen. toi USA lätsä päässä. Joo, Varmaan Captain America. Ykkönen Chick-fil-A, ihan priimaa. Kakkonen, pakko laittaa McDonald's. Ei se ole niinkö paras kaikista, mutta se on niin varma. Sä meet Mäkkäriin, saat Big Macin. Aina on tyytyväinen. Aina. En ole ikinä ollut tyytymätön. Niin monta vaihtoehtoa. Chipotle. Chipotle on hyvä. Mä en ole niin Chipotle-fani. Taco Bell. Taco Bell. Se on sellainen kiva. Eikö ne ole molemmat vähän niin kuin meksikolaisia, niin Meksikan. valitsee vähän niin kuin toisen sitten. Joo, mutta Chipotle ei vaan niin paljon ole tullut syötyä, tiedätkö? Se voisi olla parempi, mutta Taco Bell on sellainen kiva. Nopea, jos haluaa pari takoa. Totta. On tää golf välillä vähän vaikeeta. Raudasta on ollut melkein jokainen pieni soketti. Tai no sellainen tosta niinkö melkein soketti ja lapa jäänyt auki. Mutta niin kuin sanoin, että hyvän lähipelitä voi korvata. Valtterin pallo on ennen alas ja sitten se rullii lähellä. Mulla on 60-asteinen wedge tässä. Melkein meni kuppiin. Oli aika nätti. Mutta se meni vähän pitemmälle kuin mitä mä halusin. Siitä jäi sellainen 2 No, mutta ylämäkin putti jäi. Tämähän tuli yllättävän hyvin tähän ja semmonen yksi huomio vielä näistä duffeista, mitkä tulee niinku ennen greeniä alas, niin ei tarvi korjaa alastulon jälkeen, kun niin monilla ihmisillä se aina unohtuu. Niin ei tarvi, kannattaa jättää ennen greeniä alas ja sitten rullitella. Kaikille teille laiskoille tiedoksi. Oikein vasen ja laitetaan kuppiin, niin tää väylä on siitä ohi sitten. Tuli muuten erikoinen putti. Ei mennyt ollenkaan käsikirjoituksen mukaan. Tää nyt pääsi vähän yllättämään, mutta tää on. Se oli iso break. Aivan hirveä breikki. Taas laitetaan titlaismerkkiä tässä. Mikä sanoisitko, että tää on 2 metriä? Ehkä. 1,78 m. Kyllä mä luulen, että jos mä menisin tuohon makaamaan, niin olisi se pitempi kuin minä. Koitetaan. Voidaan kokeilla. Videolla. Hirveä vedonlyönti käynnissä taas. Nyt sulla on jalat siitä reiästä yli, mutta se on aika sama muuten. Meppäsi. Se on sun mittainen. Paljon saat? 109. Ei kun 185. No se 1,78 ei ollut ihan hirveä huono arvaus. Ei ollut. Tää on vasen oikein. Mä varmaan makasin just tossa mun linjan päällä. Jos menee ohi, niin se oli sen takia. Valtteri laittaa ton sisään. Se on hyvä puttaa, niin pakko laittaa sisään. On se. Kunniakierros. Mies jyrää itselleen sen oman greenin ja sit laittaa. Tää on teille sellainen juttu, että lähipeliä kannattaa harjoitella. Ei noita rautoja tarvi osaa lyödä, kunhan osaa lyödä lähelle ja putit sisään, niin voi tehdä paareja. Sun ei tarvi mennä makaamaan siihen viereen. Tää on metri. Johanni ostaa 85, mä oon metrin, niin mä en voi mennä tohon makaan. Tän pitäisi olla ihan pieni vasen oikein, niin mä lähden puttaa niinku vasen reuna. Sitten se kääntyy siitä sisään. No. Ei kääntynyt, mutta se oli vasen reuna, niin se menee aina. Silloin se menee, joo. Siinä oli semmonen vara. One up, 3 väylää jäljellä. Aika kiva keli pelaa täällä. Hyvän kaverin kanssa. On muuten oikeasti nätti keli. Ja kaveri. Ja kenttä, tulkahan pelaamaan. Keimola Golf. Varmaan saa jotain hyviä syysdiilejä, en tiedä. Kyllä varmasti jossain vaiheessa, mutta nythän on kesä vielä menossa. Nyt on kesä. Tää on tällainen kiva 310 metriä. Driveri sinne, niin sitten on hyvä chance chippi. Tai yleensä jää 40 metriä. Se lähelle ja putti sisään. That's the plan. Toimii edelleen. Oli varmaan joku vastatuuli. Tässä on vastatuuli. Onko? On. Mutta se oli silti tosi hyvä lähti. Mä vedän taas semmosen pommi. Onko täällä vielä se edellinen jälki? Tossa se lähti noin ylhäältä se edellinen. Pistetään sitä keskeltä lapaa seuraamaan. Mullahan on nykyään semmonen Ludwig Åberg feel tässä, niin kuin se tunne tästä lyönnistä. Laittakaa kommentteihin näyttääkö tää swingi Ludwig Åberg? Mä oon ihan fani. Mä laitan viereen Ludwigin swingi. Joo, siitä tulee aika brutaalia jälkeen. Toi ei ollut ihan hirveän Ludde Åberg toi. Nyt tarvii hyvän pompu. Vähän meni vasemmalle. Se meni varmaan veti. Tää oli kyllä kuraa. Lippua tuolla. Joo, vesipalloksi tuomitaan, kun tässä on noin paalut ja se meni tosta. Juhani sanoi aikaisemmin, että 6 pysäyttää, mutta ei 6 pysäyttänyt 100 jotain metriä. Tää lyödä matala tuosta puiden välistä, niin mä lyön rauta 7 ja täydellinen droppi tuohon. Meni vähän kova, mutta on se että. Tässä saada matalana menee se 100 metriä, niin se olisi hyvä. Juhani 2 up. Vitsi, se oli lähellä.
No niin, Valtteri ei vielä kattoo, että jos se löytäisi pari palloa takas, mutta mulla on tässä 50 metriä, koitetaan tehdä tähän vielä birdie. Aika hyvä. Saatiin kuvaajamies takas. Tässä olisi vielä birdie chance. Pitää koittaa joka kerta, kun tulee birdie chance, niin upottaa. Birdie numero 96. 96. Come on! Ei haittaa birdille hävitä. Ei haittaa birdille. 2 väylää jäljellä. Dormi. Onks mä dormi vai onks sä dormi? Miten pääsen? Mitä se tarkoittaa? Dormi Mä oon on ikinä kuullut tätä. Etkö kuullut dormi? Ei. Dormi on silleen, että niinkö se ei voi enää päättyä kuin toiselle. Tai tasapeli. Mä en osaa sanoa. Mutta se on silleen, että mä luulen, että sä oot dormi nyt. Okei, Että eli mä voin pelkästään tasapeliin päästä. pelkästään tasapeliin. 2 up mulle, 2 väylää jäljellä. Nyt on 170 metriä, mulla on rauta 7, kun on hyvä myötätuuli. Lämmin keli. Katsotaan, jos saataisiin yksi hyvä rautalyönti tähän päivään. Seisotaan vähän kauemmin. Katsotaan, jos saa. Kylkkäri. Bunu. Mutta sieltä pystyy päästä up and down. Greenit on overrated. Juhani sanoi, että 170, mutta se on tuolta taaempaa. Ollaan nyt tässä etutasanteella. 157, niin mä lyön 7, kun backista löytyy 7 tällä kertaa tänä päivänä. Tässä on muuten tämmönen Tiger kuosi. Leoniksi. Leoni Golf. Kannattaa käydä tsekkaa Leoni. Suomalaista golfvaatebrändiä. No niin, me ollaan niin pieni. Ilmasta mainontaa tulee. Ja sukat on ja kaikki on muuten Leoni housut. Lippis Tyyli. ei ole, mutta Pekon lippis pitää olla muuten, kun ollaan Keimolassa, niin piti laittaa Peko päähän. Joo. Peltomäki Golf. Suora lyönti. Olipa hieno. Siinä oli sitä Ludwig Åberg-fiilinkiä nyt, mitä mä oon hakenut tässä koko ajan. Oikein hyvä. Se on Näytti hyvä. ihan sama. Thanks. Muistakahan laittaa kanava seurantaa. Subscribe button vai tilaa button, mikä se on tossa. Kato paljon siinä on nyt. Tavoitteena olisi 500 nyt syyskuun loppuun mennessä. Kova. Tulee täyteen. Nyt on tällainen bunkkerilyönti. Eihän me olla osuttu melkein yhteenkään greeniä tänään. Ei se haittaa, kun lähipeli on kultaa. Lähipeli on kultaa. Tässä on ihan hyvä maku, mutta aika lyhyt matka, niin ihan vaan sellainen kevyt tohon. Rullaa next to the hole. Vähän liian kevyt, jos se aukesi jotenkin. Toivotaan, että Valtteri laittaa birdie sisään, niin birdillä aina mukava hävi. No niin, pieni vasen oikein. Otetaanko metrit tästä? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Melkein 6 metriä. Ei muuta kuin vähän ylämäki vasen oikein ja laitetaan pallo sisään tuonne. Ja sehän on simppeli homma sillä. Ei, mä oon kyllä putannut tänään niin anemisia putteja, että tästä ei tule yhtään mitään. Mutta se on saatu. Tää on baari, niin baarikin on ihan ok. Sitten jos ei anna edes mahdollisuutta pöydille, niin se on kyllä vähän ikävä. Juhanilla on nyt matchin voittoputti. Se on aika ice cold kaveri, että jääkylmä kaveri. Saattaa käydä huonosti, mutta vielä se pitää kuitenkin putata sisään. Tää on siinä tekemistä. Siinä on 3 metriä, 2,5. Meikö mä makaamaan taas? Meikö tää makaa? Tää on varmaan 3 metriä. Tää on aika sama putti, mikä mulla oli tuossa äskeisellä, kun mä upotin se birdie. Tässä on vähän enemmän oikea vasen breikki. Täällä Keimolassa lentää noita lentokoneita, niin pitää aina vähän ootella. Oli joku pienempi kone. Taas joku persaukonen lentää yksityiskoneella siellä. Nyt olisi chanssi voittaa matsi tässä. Paariputti. Suurin piirtein 1,5 kuppia oikein. Toi putti ei ollut ikinä menossa mihinkään muualle kuin reikään. Se oli siinä tänään. Se on hyvä lähipeli. Auttoi tosi paljon. Kiitos paljon ystävälle Valtterille. Ja nyt tilanne 2-1. Kiitos kun katsoit videon. Muista painaa sitä. No siellä joku kilkuttelee kelloa. Ja sun pitää kilkutella sitä subscribe-kelloa vai mikä se on. Ja 500 seuraajaa syyskuun mennessä. Muista seuraa.